welcome to day 3 tai day 4, en mä tiedä. In Azores. Täällä on myrskyisä sää, joka edelleen jatkuu. Mutta tänään on jo lämpimä, eikä niin raju tuuli ja sade kuin eilen. What is this trees? What is this trees? Me vaan noustaan ylemmäs ja ylemmäs ja ei näe yhtään mitään. Suu vaan yltyy mitä korkeammalle mennään. Moi! Moro! Missä päin se on se vaellusreitti? Vittikö auttaa? Ai suoraan? Okei. Mitäs tuolta? Onko se kysyä? Moi! Missä meidän vaellusreitti on? Mihin suuntaan? Minne? Nam nam. Ei tiedä. Tuolla on kiivetty vuorelle. Näs kattoo vähän maisemia. Aikamoinen tämmönen suihkunen sade. Eipä täällä mitään nää helvettiin. Olisipa kirkas sää, niin näkis jotain. Jossain korkealla vuorella me nyt ollaan. Joku vaellusreitti täällä pitäisi olla. Inhottava sade kyllä. Tämmönen tihuttava kaatosade. Joo, nyt on löydetty paikka, mistä voidaan lähteä seikkailulle vaeltamaan. Let's see what's gonna happen. Oh my god! Oh my god! Parkkipaikalta heti löytyy ensimmäinen hidden gem. Että mennään uimaan. Tais niin hieno, jos näkis vaan jotain. Uskomaton. Nyt vois hetken meditoida tässä. Oh. Ai että kun tuntuu hyvältä. Pikku jöpötys tuli jopa. On oikeastaan ihan kiva, että nyt vähän sataa vettä täällä. No on jotenkin tunnelmallista. Ja luontorikasta, happirikasta, ihanaa. Vesiputouksia, puroja. Vähän on kosteat nämä rappuset nyt. Wow. Magical. This is true magic. Hieno paikka. Voisin tulla uudestaankin. Just take it all in. Luonnon vesiputeus. Another one. Pikaapua. Wow. Joo. No. Tämmöstä tällä. Mä tiedän, onko tässä nyt enempää näkemistä, mutta ihan kiva. Kiva mesta. Siis nyt jos joskus kyllä täytyy hengittää syvää ja oikein ottaa pari meditatiivista hengitystä.
Nyt on semmonen hetki. Housuista loppu vedenpitävyys pahasti. Se oli Lagoa do Fogo, Reserva Natural da Lagoa do Fogo. Kerran rajut on ylösnousu. Nemo! Nemo! Ei! Kiitos avusta! Me löydettiin se paikka. Kiitos Lemmu. Hieno pylly. Another day, another pool. Nyt on kylmä. Nyt on kylmä. Mennään testaamaan uuden Hotland 10. Where is Jim? Tänään tehdään soutulaitetta. Joo, that's the plan. Voi Jukran pukra, kun oli hyvä treeni, tuli hiki oikein kunnolla ja sai vähän pumppailtua. Nyt kelpaa sitten mennä pitää pihviä ja kaljaa oikein urakalla. Maailman paras kauppa. Decathlon haul. Mä haluaisin tän, missä on nää korvat. Tämmöset, mutta mä en löytänyt muuta, niin mun täytyy ottaa varmaan tää. Näkypä. Oh my god. Oh. Paikallinen tämmönen mall. On aika iso mall. Tää on ihan täynnä ihmisiä. Luulisin, että täällä ei olisi näin paljon ihmisiä koko saarella, mutta tää on ihan täynnä. Aika hieno kauppakeskus. Nyt on joku hypermarket. Katsotaan näitä hintoja. On tää sama viini, 3,60. Vakkasessa on kauheasti kaloja, juustoja. Paikallinen Prisma. Wow. Kato, miksi on niin kellertäviä? Tässä on nakkipiilo. Kato millaisen. Mikä kalo. Mikä se? Wow, miten monia oli ja tämmönen. Voidaanko ottaa tämmönen? Suolattu ja mitä kuivakaloja? Tää on ihana tuoksu. Kuivan kalan tuoksu. Olisiko tää noudan jauhelihaa? Tää on kauhean kotona ja lihaa. Tossa on noutaa. 2,79. Paljon se on? Puoli kiloa, 2,79. Ei oo kyllä hinnalla pelättävä.
Kossu. 2,5 euroa. Tossakin on 300 grammaa. Aika edullista. Otetaan tästä oliiviöljyä. 4,5 euroa. 4,5. 4,5. Aika halvat öljyt. Monsu 1,40. Red Bull 1,25. Toi on muuten hyvä. 1,80. Pink 7 Up 1,30. Litran pullo. En oo ikinä nähnyt. Väkevät, isot väkevät osastot. 10 maksaa aika lailla kaikki viinapullot. Vasta huomasin, että tähän tulee puuma. Oh my god, mitä? Foggy Mountain. Santa Casa. Kiva tämmönen joulukari täällä. Minkälaisia puita taas? Ui, nyt on niin kivanteet. On ukot siellä. Hieno kirkko. Nopea story time, kun mentiin illalla leffaan tonne. Niin siinä oli sillä, että ostettiin päivällä siltä kauppakeskuksesta ne liput joskus 1 pintaan ja leffa oli joskus 8:30 tai jotain illalla siellä leffateatterissa. Ei siinä, mennään sitten illalla sinne. Eikä meidän pitää mennä jonoon. Meillä on ne liput, meidän pitää mennä silti jonottaa siihen tiskille jostain syystä. Me yritettiin mennä sinne, mutta oli vaan, että no, go line. Sitten mentiin siihen jonottelemaan. Sitten siinä jonoteltiin jonkin aikaa, leffa mennessä jo alkaa, niin meidän piti ostaa noin 3D-lasit. Niitä ei saanutkaan, ne piti ostaa erikseen sieltä jostain syystä. No okei, ostetaan ne sitten siitä. Sitten me mennään sinne leffasaliin ja ne on maailman pienimmät ne penkit. Se on niinku istuisi lentokone. Se on oikeastaan pahempi kuin istuisi lentokone. Siellä on vähemmän tilaa kuin lentokoneessa. Ahtautua sinne penkkiin jo. No joo, se leffa onneksi kestää vain joku 3,5 tuntia. Eli ei nyt niin paha sitten siinä olla. No, katsotaan nyt elokuvaa ihan polvet kiinni etumaisemmin penkissä. Ja sitten puolessa välissä, puh! Leffa vaan menee pimeäksi. Okei. Sitten siinä alkaa lukea jotain välitauko tai jotain. Siinä joku ajasti joku 5 minuutin tauko tai jotain. Aha. Joo, ihan kuin ei olisi tarpeeksi pitkä toi leffa, niin odotetaan nyt lisää jotain taukoa. Se loppui kesken lauseen se yhtäkkiä vaan. Sitten kun se timeri on mennyt, niin sitten se jatkuu siitä lauseesta, mikä jäi siinä kesken, kun se meni tauolle. Jotenkin me struglataan se elokuva läpi. Kaikki vaan siis huutaa siellä jotain. Ottaa jotain kuvia jollain salamalla ja puhuu jotain FaceTimea ja puhelimessa ja kaikkea. Oli erikoinen kokemus. Sitten me päästään sieltä vihdoin pois. Niin me jäädään jumiin. Me ei päästä niinku sinne parkkihalliin. Me ei löydetä meidän autoa. Tai me ei päästä sinne tasolle, missä se on se meidän auto. Joo, okei. No me etsitään siellä sitä ihan sikakauan. Ei täältä pääse pois. Oh my god. Kävellään ympäri ja sitten löydetään joku security guard, joka on sellainen, oh yes, go there. Mentiin jotain, there's elevator. Mentiin sinne hissille, no eipä se hissi, ei sinne päässyt, ne oli kaikki lukossa. Sitten mentiin niitä ramppeja pitkin, jotenkin kiivettiin sinne ylös, missä meidän auto oli. Ja sitten koitettiin löytää sieltä pois, mutta ei sieltä päässyt mistään. Me tultiin jotain vastaan tuli vielä ramppia, jotain tämmöistä. Sitten se security guard oli siinä jossain portilla. Kun ne portit oli kaikki kiinni, pelkästään yksi portti oli auki. Se oli jossain 1. tai 2. tasolla, mihin me koitettiin päästä. Niin mentiin sinne. Sitten se security guard oli siinä portilla ja hei, avatko ikkuna. Ja sitten se alkaa toroa sinne, että no, you can drive like this, no. Sitten mä olin vaan, yes, I know, we try to find, I can't find the ramp, I have to drive there. Niin mun piti mennä jotain laitonta reittiä ja sitten se ei oikein pitänyt siitä. Mutta niin, oli kyllä erikoinen leffakokemus. Ja oli kyllä vähän liian pitkä se elokuva. 3,5 tuntia tai jotain. Olisi voinut vähän ehkä tiivistää sitä elokuvaa, mutta tulipahan koettua sitten. Tuossa haisi vähän huumausaineet. Tämä on todellinen party street nyt. Yes.